Joo, tässäpä pyörittän tuossa pihapiirissä alussa kuvaillaan ja tästä mennään katon yli näin hienosti. Pikkuhiljaa lakkaa joten ne oppii tämä ohjaamme. Mutta ei ole lentäminen vielä niin hyvää kuin se pitäisi, mutta kaikki aikanaan. Tässä saattaa sitten videossa näkyä, niin jossa kohin niin vettä satoi, niin noita vesipisaroita linssissä. Mutta jatketaanpa tästä matkaa eteenpäin.